Välläri syötti periaatteessa suoraan syliin sen ja oi! Näkevätkö vanhat silmäni oikein? Ja Ville Väljaho ottaa sitä Kärpäsen. Laisinkaan vai? No kyllä pelataan. Hyvä lyönti Joutuolta. Se oli loistava lyönti Joutuolta. Se on aika kaukana se pallo. Joensuun mailla tasoittaa pelin 4-4. Joutua Rättö. Ykkös-kakkostilanteen viimeisellä lyö pallon koppareiden väliin ja huhhuh. Mikä on hankala tohon noin. Ja nyt niin pomppu aukeaa keskelle ja näyttää siltä, että toinen pallo. Kyllä vain Niko Korhonen pallon tekijä. Se ei ollut myöskään vaikea Pesoselle. Sitten läpääri, yritys, se on läpääri, pallo menee yli jo. Ei, mihin se osui? Ei kyllä, tämä on kunnari. Peli on 4-0 ja Niko Korhonen lyö ensimmäiset juoksunsa ja ensimmäisen kunnarinsa Joensuun mailan pelaajana. Ja Etenia on irti tämän. Ja Joensuu kiittää ja Ville Väljaho tuulettaa. Kyllä, se on erilainen silti. Ja hyvät lähdöt ja siinä tulee Toivolan bravuri ja uran viides. On Rättö käyttänyt kaksi lyöntiä. Kenttä kiertää! Joutua Rätön lyönnillä kenttä kiertää. Pallo meni aika kauas. Nyt taitaa olla 4 juoksun lyönti. On tullut jo 2. Joutua... Tämä on 3 juoksun lyönti, jos ei nyt tule paloa. Kyllä! Joutua Rättö ja 3-0. 1+2=3. Nyt Tisvalle... Läpäri! Henri Litmanen lyö pallon läpi! Se oli väärä syöttö vielä ja Henri silti löi pallon maisemiin ja... Pallo on vasta nyt kopparilla, tämän pitäisi olla kunnari! Se oli kunnari! Niko Korhonen ei... On vaarallinen lyönti, pitää hakea kopiksi! Hakiiko Kosta Piironen tämän kopiksi? Voi morjens, mikä suoritus! Otettuahan hyvän lähdön, että Niko Korhosen käsi käy ja risti kakkospesä. Niko Korhonen pelaa kyllä loistavaa peliä tuolla. Myös. Toisella korkeampi eteen ja lähtee pompun kautta jäälinjaan. Ja ristihän siitä tulee. Siinä vuorosta joten... Hetkonen! Kyllä! Yleensä kun tähdetään tuonne kolmoskulmaan, niin ne ei ole näin täydellisesti kentässä, mutta nyt voi sanoa, että voi morjens, mikä lyönti. Sen näki heti, että nyt tulee hyvää ja niin se sitten olikin. Numero 7. Koukku ruutuun, mutta ilmassa Ville Väljaholle. Toinen palo tähän ulkovuoroon, minkä Ville Väljaho. On hyvä. On hyvä! Pallo pomppaa kopparin yli! Nyt on kaikki ainekset 4 juoksuun! Hämäläinen on itse jo 2. Pallo ei ole vielä räpylässä! Pallo ei löydy! Joensuun mailla siirtyy tällä lyönnillä 5-4 johtoon! Uskotteko kotona? Justus Niemeläinen! Kaikki on aina mahdollista Volta-stadionilla! Se on kunnari! Justus Niemeläinen tolla lyönnillä räjäyttää Boltin ja kiertää aina 3:lle asti. Ja... Se oli poskiosuma pystärin lyönnillä ja tällä lyönnillä Joma on taas pelissä mukana. Ja sinne meni se Pattijoen momentum, mikä kesti 2 palon. Se on kentässä! Tällä lyönnillä Joma voittaa ja Juho Toivola kiertää kunnia. Katsokaa mitkä tuuletukset. Nyrkkejä on ties mihin suuntaan ja pumpataan ilmaa omiin renkaisiin. Ja Juho Toivola tuulettaa ja on komea näky ja kyllä nyt kelpaa olla paikan päällä. Käksi. Merkka tulee ja menee ykkösmaiden. No nyt sitten kreivin aikaan Jokerite saada onnistumisia.
Lindmanen pompun kautta ja Jonsson voittaa Kotkamon kotiutuslyönti kilpailun jälkeen. On Jomalle maistuvaa voittoa.